Viimeisen ateriaan Richard Ramirez pyysi saada 4 sokerimunkkia, jotta hänellä olisi tarpeeksi energiaa kohdata sähkötuoli. USA on ainoa länsimaa, jossa tiloitetaan ihmisiä, mutta heille suodaan omavalintainen viimeinen ateria. Yleensä tuomitut haluavat jotain fancyä, kuten pihviä ja viiniä, mutta sarjamurhaaja Victor Feguer pyysi yhtä vaivaista oliivia. Oliivi Feguerin mukaan symboloi rauhaa, jota hän halusi toivottaa maailmalle viimeisinä hetkinään. Valkoisen ylivallan kannattaja Lawrence Russell halusi viimeisenä aterianaan pizzaa, hampurilaisia, friteerattua kanaa, jäätelöä, suklaata ja kakkua. Hän sai kaiken toivomansa, mutta päätti viimeistä kertaa näyttää keskisormia oikeusjärjestelmää kohtaan, eikä syönyt murun murua tuosta herkkuateriasta. Suomesta vapautuu 6 murhaajaa vankilasta tänä vuonna. Kommentoi, mitkä faktat pitävät sua hereillä yöllä. Monteverestiltä on löytynyt yli 200 ruumista. Koirat tykkäävät vinkuleluista, koska ne muistuttavat heidän saaliinsa päästämiä ääniä. Voit herätä leikkauksen aikana, mutta keho se on edelleen halvaantunut. Voit siis tuntea kaiken, mitä sinulle tehdään, mutta et voi ilmaista kenellekään sitä, että olet hereillä. Puhelimessasi on 10 kertaa enemmän bakteereita kuin julkisessa vessanpöntössä. Sinun sulainen lemmikki haluaa todennäköisesti syödä sinun kuolleen ruumiisi. Jos olet syntynyt kuurona, niin millä kielellä sä ajattelet? Suihkuajatuksia. Mitä tapahtuu, jos Pinokkio sanoo, minun nenäni kasvaa? Ois siistiä, jos olympialaisissa laitettaisiin joku normaali äijä kilpailemaan näitä urheilijoita vastaan, niin me voitais konkreettisesti nähdä se tasoero. Jos sä oot näkymätön ja suljet sun silmät, niin pystytkö sä nähdä sun silmäluomien läpi? Kuinka moni ihminen joisi alkoholia humalanhakuisesti, jos krapulan saisi ennen humalaa? Historian tunnit tulevat olemaan pitempiä tulevaisuudessa, koska materiaalia on enemmän. Tässä on mun mielestä 10 parasta jalkapalloilijaa tällä hetkellä. Kerro kommenteissa, kuinka väärässä mä olen. Numerolla 10, Hurrikaani Harri. Numerolla 9, Punapää Bruine. Numerolla 8, aliarvostettu Enkeli Maria. Annetaan tää 7 paikka vielä Rollelle, niin kukaan ei suutu. Siellä 6, Karvaturri Karim. Siellä 5, Levan Gualski. Siellä 4, Kylian Mbongo. Siellä 3, Mister Kieriskelijä. Siellä 2, Hessu Hollandi. Ja siellä 1, kyllä te tiedätte, Messias. Tiesitkö, että hiiret eivät oikeasti tykkää juustosta? Tää on lastenohjelmien luoma kuvitelma, ja oikeasti hiiret söisivät mieluummin jyviä ja vihanneksia. Kultakalalla ei ole 3 sekunnin muisti, vaan se pystyy muistamaan asioita jopa 3 kuukauden takaa. Härät eivät suutu, kun näkevät punaista. Ne ovat itse asiassa punaisille värille värisokeita. Karvojen sheivaaminen ei saa niitä kasvamaan nopeammin takaisin. Maito ei oikeasti vahvista luustoa. Se on maidon tuottajien väittämä juttu, jotta he saisivat enemmän maitoa myydyksi. Viimeisen aterianaan Angel Nieves Diaz pyysi kasvispizzaa, mutta vankilan henkilökunta tilasi tavallisen pepperonipizzan, jota pettynyt Diaz ei suostunut syömään. Kommentoipa alle, mikä olisi sun viimeinen ateria. Teksasilainen murhaaja James Edward Smith jysäytti kulmakarvoja nostottavan viimeisen ateriapyynnön. Hän nimittäin halusi lautasellisen kuravelliä. Sitä ei valitettavasti vankilan ruokalistolta löytynyt, joten hän sai sen sijaan lautasellisen jogurttia. Murhasta ja aseellisesta ryöstöstä tuomittu John Spengeling tunnettiin melkoisena juomaukkona ennen vangitsemistaan. Viimeiseksi ateriaksi hän pyysi pullon Jack Daniels -viskiä, jonka hän jakoi anteliaana miehenä vanginvartijan kanssa. Intialainen Akrit Pranjaswal tuli tunnetuksi, kun hän suoritti ensimmäisen leikkauksensa vain 7 vuoden iässä. Hän ei ollut tuolloin vielä lääkäri, mutta hän oli lääketieteen lapsinero. Kuka sitten on maailman älykkäin lapsi? Hyvä kandidaatti on saksalainen viulisti Akin Kamara, joka oppi soittamaan viulua 2-vuotiaana, ja 3-vuotiaana hän teki debyyttiesiintymisensä joulukonsertissa. Mitä sä mahdoit tehdä tuonikäisenä? Ite varmaan lusikoin hiekkaa naamariin hiekkalaatikolla. 6 vuoden ikäisenä yhdysvaltalainen Tanis Matthew Abraham kävi korkeakoulun kursseja. Abraham kuuluu Mensan nuorimpiin jäseniin, johon hän liittyy
liittyi 4-vuotiaana. Mensan jäseneksi pääseminen vaatii vähintään 132 ääota. Tiesitkö, että Tooth in the Eye-leikkauksessa laitetaan hammas sokean ihmisen silmän sisään palauttamaan näkö takaisin? Se siis oikeasti toimii ja näitä leikkauksia tehdään myös nykypäivänä. Kommentoi, mikä näistä faktoista vie sulta yöunet. Suomessa kuolee vuosittain yli 1000 ihmistä sairaanhoitajien ja lääkäreiden tekemiin hoitovirheisiin. Varikset tunnistavat ja muistavat ihmisten kasvoja. Voit kuolla unissasi äkillisesti ilman, että edes huomaisit sitä. Ilmastonmuutos tekee hämähäkeistä isompia. Kaksi skotlantilaista kirurgia keksi alun perin moottorisahan auttamaan synnytyksessä. Pelottavin fakta on se, että satusetä ilmestyy ikkunan taakse, mikäli kanava ei ole tilauksessa. Kuinka harvinainen kehosi on? 30% ihmisistä voivat leventää sieraimiaan käskystä. 24% ihmisistä voi nostaa toista kulmakarvaansa. 25% ihmisistä aivastavat, kun ovat alttiina suoralle auringonvalolle. 34% ihmisistä voi koskea kielellä nenäänsä. Venä, anna mä otan susta kuvan, kun sä yrität. Alle 1% ihmisistä kuulee värejä ja näkee ääniä. Vain 2% ihmisistä on punaiset hiukset, mutta erään tutkimuksen mukaan 30% mainoksista näkyy punatukkaisia ihmisiä. Äitisi luultavasti kertoi sinulle, että saisit vakavia kramppeja ja hukkuisit, jos menisit uimaan heti syömisen jälkeen. Todellisuudessa ihminen pystyy sulattamaan ruokaa ja uimaan samaan aikaan. Simpansseilla ei ole enemmän karvoja kuin ihmisellä, vaan niiden karvat ovat vain pidempiä. Lepakot eivät ole sokeita, vaan ne näkevät kaiken mustavalkoisena. Banaanit eivät kasva puussa, vaan itse asiassa banaanikasvi on maailman suurin monivuotinen yrtti. Asioita, joiden tietäminen voi pelastaa henkesi. Jos joku puukottaa sinua, niin älä ota puukkoa pois haavasta. Se toimii kuin tulppana ja estää sinua kuolemasta veren hukkaan. Jos jääkarhu jahtaa sinua, niin riisu kaikki vaatteesi maahan samalla kun juokset karkuun. Jääkarhuilla on pakkomielle nuuskia ensin vaatteesi ennen kuin he jatkavat jahtaamista. Mitä värikkäämpi eläin on, niin sitä todennäköisimmin se on myrkyllinen, eikä sitä silloin luultavasti kannata syödä. Selälleen makaaminen on paras tapa selvitä hengissä putoavasta hissistä. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Laulun tekijä Juice Leskinen päätti elämänsä vienoon pyyntöön. Anna viiniä. Kun murhaaja James V. Rodgersia oltiin teloittamassa ampumalla, kysyttiin häneltä hänen viimeistä toivettaan. James oli tähän tokaissut, tuokaa minulle luodin kestävä liivi. Minä elän! Tokaisi keisari Caligula, kun hänet murhattiin. Kummallista kyllä, minä elän, tokaisi viimeisinä sanoinaan myös Alexis Kivi. Viimeisenä aterianaan Oklahoma Cityn pommittaja Timothy M.C. Weigh pyysi saada 2 tuoppia minttusuklaajäätelöä. Kommentoi palle, minkä makuinen olisi sun vihoviimeinen jäätelösi. Teksasilainen murhaaja Odell Barnes yritti sovittaa rikoksiaan toivomalla viimeisellä aterialla oikeutta, tasa-arvoa ja maailman rauhaa. Maailman rauhan sijasta John Wayne Käsy halusi ämpärillisen KFC-kanaa, priteerattua katkarapua, ranskalaisia ja 20 mansikkaa. Herkkusuu Ronnie Lee Gardner halusi katsoa Lord of the Rings-elokuvaa samalla kun söi pihviä, hummerinpyrstöä, omenapiirakkaa ja vaniljajäätelöä. Katsotaan miten rikas sä oot, eli jos vastaat kyllä yli puoleen näistä kysymyksistä, niin oot todellinen massikeisari. Ostivatko sun vanhemmat sulle mopoauton? Itse kulin koko yläasteen ehkä selatteella 200 € mummoskoballa. Saatko sä viikkorahaa? Musta se on tosi outoa, että jotkut saa viikkorahaa tekemättä yhtään mitään, mut ehkä mä oon vaan kateellinen. Menetkö ulkomaille lomailemaan joka vuosi? Mä en tiedä lasketaanko Viroa ja Ruotsin nyt oikein ulkomaan matkailuks, mut jos ne otetaan mukaan, niin sitten varmaan joo. Maksaako vanhempasi sinulle hyvistä kouluarvosanoista? No meillä oli himassa sellainen käytäntö, että mä sain 10 €, 9 €, 8 €, 1 €. Ja sit jos mä sain alle 6, niin sit mun piti maksaa mun vanhemmille rahaa. Kuinka harvinainen kehosi on? 5% ihmisistä on meripihkan ruskeat silmät.
Meripihkan väriset silmät ovat hyvin yleisiä koirilla, linnuilla ja kaloilla. 10% ihmisistä on morttonen varvas, jolloin iso varpaasi on lyhempi kuin sen viereinen varvas. Alle 1% ihmisistä sydän on oikealla puolella. 20% ihmisistä on rako kahden etuhampaan välissä. Vain 1% ihmisistä on molempikätisiä. 4% ihmisistä on värisokeita. Vain 33% ihmisistä osaa viheltää. Onks nää pikaruokaravintolat yliarvostettuja vai aliarvostettuja? Esse on kyllä ihan yliarvostettu, ne työntää sitä samaa majoneesia joka paikkaan 2 kiloa. Kotipizza kans yliarvostettu, ne pizzat ei mun mielestä se on niin hyviä ja sieltä ees saa kebab ranskalaisilla. Yllättävästi aliarvostettu, koska laatu on aina sama ja monet näistä mäkkereistä on auki 24H:kaan aika nice. Kans aika aliarvostettu, koska siellä voi syödä semiterveellisesti. Todella yliarvostettu ja aivan jäätävän kallissa, voit tehdä parempia takoja himassa. PK aika aliarvostettu, se 10 diili on aika nätti. Dubaissa on laitonta kiroilla ja siitä voi saada jopa 2 000 sakon. Kommentoipa alle, kuinka ison sakon sä olisit saanut tänään, jos asuisit Dubaissa. Nalle Puh paita ei saa käyttää Puolassa, koska Nallella ei ole housuja. Sveitsissä on laitonta vaeltaa alasti. Joo, morjesta Matti, taisi mennä viikonloppusuunnitelmat uusiksi. Kyyhkysten ruokkiminen on laitonta Venetsiassa. Singaporessa on kiellettyä purukumin pureskeleminen. Ranskan uimarannoilla miesten on pakko käyttää spiidoja. On laitonta ratsastaa lehmän selässä humalassa Skotlannissa. Isojalan tappaminen on laitonta Kanadassa. Kuuluuks nää pizzatäytteet pizzaan? Pienempänä mä en kyllä digannu yhtään, mut nyt on kyllä alkanut vähän fiilaamaan pizzan päällä. Pitäis kyllä viedä vankilaa, jos laittaa kalaa pizzan päälle. Lapsena mä rakastin tätä, mut nykyään ei kyllä sovi ollenkaan. Ei. Ruotsalaiset kuulemma rakastaa tätä, mut jotain rajaa. Kyllä mä voisin syttyä paistetulle kananmunalle pizzan päällä. Todellakin ja muutenkin kaikki dipit paitsi ehkä BBQ toimii hyvin pizzan kanssa. Norsut eivät oikeasti pelkää hiiriä. Keskiajan oppineet kyllä tiesivät, että maapallo on pyöreä. Se tuli selville jo antiikin aikana. Se, että menet hiukset märkinä ulos, ei tee sinua kipeäksi. Ei ole olemassa 5 sekunnin sääntöä, vaan saman tien kun ruoka putoaa lattialle, niin bakteerit hyökkäävät siihen. Ei ole tieteellistä näyttöä sille, että ihmiset syisivät hämähäkkejä nukkuessaan. Onnenkeksit ovat peräisin Japanista eikä Kiinasta. Suklaa itsessään ei aiheuta aknea, vaan yleisesti sokeriset herkut. Kumpi voittaisi tappelussa? Muumipappa vai joulupukki? No muumipapalla on kivääriä ja joulupukki ei varmaan haluaisi tapella. Pikku myy kyllä 100:lla, mäkään en uskaltaisi lähteä haastaa sitä. Monopolimies vai roopesetä? No roopesellällä taitaa olla vähän enemmän rahaa ostaa jykevämpiä aseita. Risto kyllä tuhois musiikillaan Roni Wieselin korvat. Kyllä mä sanoisin, että se panda voisi vaan istua ton kissan päälle. 20% lapsista sanoo kuulevansa outoja ääniä. Kommentoi, mikä näistä faktoista estää nukkumattia saapumasta. Mänty voi kasvaa ihmisen sisällä. Lääkäri oli poistamassa kasvainta mieheltä, mutta huomasikin, että miehen kiuhkoissa kasvoi pienen pieni puu. Pieniä punkkeja elää sun silmäripsissä. Lemmikkisi saattaa aistia, milloin olet kuolemassa. Kissa nimeltään Oscar asui vanhainkodissa ja se pystyi ennustamaan, kuka asukkaista menehtyisi seuraavaksi. Oscarilla oli tapana nukkua heidän vieressään, kunnes he eivät enää avanneet silmiään. Luuletko olevasi muita suomalaisia erityisempi vai keskiverto? Keskiverto Matti tai Maija Meikäläinen tienaa Suomessa 3735 € kuukaudessa. Keskipituus miehillä on 178 senttimetriä ja naisilla 165. Keskiverto suomalainen katsoo telkkaria 3 tuntia päivässä ja juo 3 kuppia kahvia päivässä. Keskiverto kengän koko naisilla on 39 ja miehillä 43. Keskiverto suomalainen on avioliitossa tai avoliitossa, nauttii 2 alkoholiannosta päivässä ja syö 1,5 kiloa lihaa viikossa. Keskimääräinen suomalainen on 43-vuotias ja käy saunassa noin 1 kerran viikossa. Säälittävää. Tosi suomalainen saunoo joka päivä.
Keskiverto suomalainen lukee 43 minuuttia päivässä ja harrastaa 3 kertaa viikossa liikuntaa. Ootko sä koskaan kuullut näistä maailman vaarallisimmista leluista? Swing Wing-lelun tarkoituksena oli heilutella hauskasti päätä, mutta kuten arvata saattaa, niin pään heiluttelu nuorella iällä ei tee niskoille kovin hyvää. Suomessakin suosituksi tulleet limalelut sisälsivät booria, joka on todettu haitalliseksi lisääntymiskyvylle. Creepy Gravelers-uunin avulla pystyttiin sulattamaan muovia ja laittamaan sitä hyönteismuotteihin. Laite siis kuumeni ja teki kuumasulaa myrkyllistä muovia. Sky Rangers radio-ohjattavat lentokoneet otettiin pois markkinoilta, kun yritys sai yli 50 ilmoitusta siitä, että lentokoneet syttyivät itsestään palamaan ja lopulta räjähtivät. Tekisitkö sä näitä outoja töitä? Jos lelusuunnittelija vetää tollasta palkkaa, niin minkä ihmeen takia joulupukki ja noi tontut tekee tota työtä ilmaiseksi? Mut todellakin tekisin tolla palkalla. Lemmikkiruuan maistaja. Tää ei kyllä lähtis, mä en kyllä mitään koiran raksuja halus rupea syömään. WC kautta talouspaperin haistelija. Muuten ois ihan jees, mut mikä toi palkka on? Ei... Ja onks näillä edes töitä? Lemmikkipsykologi. Mikä näitten idea on? No, kai jollakin eläimillä on jotain terveysmurheita ja... Oishan se nyt ihan läppä jollekin jäniksille jutella työkseen. Mä näytän 2 ruokaa ja meidän pitää yhdessä päättää, että kumpi on parempaa. Ketsuppi vai sinappi? Sinappi on parempaa grillimakkarassa, mutta kyllä mä sanon, että ketsuppi on paljon monikäyttöisempi. Mehujää vai kermajäätelö? Mä en oo kyllä koskaan ymmärtänyt, että minkä takia joku ottais mehujään, kun kermajäätelö on aivan ylivoimaisesti parempi vaihtoehto. Letut vai vohvelit? No vaikka vohvelit on rapeempia, niin kyllä mä fiilaan enemmän letuista. Salmiakki vai hedelmäkarkki? No hedelmäkarkki on parempaa, mut kyllä mun löytyy respektiä salmiakkia kohtaan, mut vähän liiankin usein ne jää sinne karkkipussin pohjalle. Kuinka harvinainen kehosi on? 25% ihmisistä on geeni, jonka ansiosta on helpompi pysyä hoikkana. 11% ihmisistä on kiharat hiukset. Heillä on myös vähemmän hiuksia kuin meillä muilla. 10% on ulospäin kääntynyt napa. 8% on siniset silmät. 3% ihmisistä pystyy maistamaan sanoja ja numeroita. Alle 1% ihmisistä on murtumattomat luut. 15% ihmisistä pystyy nukkumaan silmät auki. Monet teistä saattaa olla välillä aika ällöttäviä, joten otetaan siitä näillä kysymyksillä selvää. Haisteletko omia pierujasi? No, siis se on ihan fakta, että omat pierut tuoksuu paremmalta kuin muitten pierut, mut ei kai kukaan aktiivisesti omia pieruja haistele. Kaivatko nenää ja syötkö räkää? Okei, fine, ehkä joskus mä puhistan mun nenää kaivamalla sitä, mut en mä kyllä räkkää oo ainakaan syönyt sitten yläasteen jälkeen. Käytätkö samoja kalsareita kautta alushousuja monta päivää putkeen? Siis tekeekö jotkut tälleen? Eikö se tunnu aika hirveen epämukavalta, jos sulla on likaset alushousut monta päivää putkeen? Pissaatko suihkussa? Okei, nyt seis, nyt jotain rajaa tähän hommaan. Kato mua silmiin ja lupaa mulle, että sä et tee tälleen, koska tää ei oo fine. Mä näytän 2 ruokaa ja meidän pitää päättää, että kumpi on parempaa. Pepsi vai kokis? Mä en mikään hirveen limuäijä oo, mut kyllä mä sanon, että kokis on parempaa. Mäkkärin ranskalaiset vai nugetit? Kyllä aina kun mäkkärissä ollaan, niin otetaan ne ranskalaiset. Korvapulla vai laskiaispulla? Kyllä mä tykkään siitä kermavaahdosta ja hillosta siinä laskiaispullassa. Puuro vai murot? Tää ehkä tulee yllätyksenä, mutta kyllä mä oon puuromiehiä. Fatserin sininen vai Marabou? Kyllä Fatserin sininen on niinku parasta suklaata, mitä maan päällään kantaa. Suklaa vai vaniljajäätelö? Vaniljajäätelön pystyy laittaa kaikki lisukkeita, mutta pelkästään kyllä mä sanon, että suklaajäätelö on parempaa. Kanavan jäsen shoutoutit, jos haluat nähdä uusia videoita etukäteen ja nauttia muista eduista, niin voit supporttaa kanavaa jo muutamalla eurolla liittymällä jäseneksi. Iso kiitos päällikkö Karvaturvikkaalle, näille 2 mestarille ja muille ritareille. Nähdään ensi videossa.